Se on Vespa tässä, morjes. Katsotaan yhdessä yksi video tässä. Mä en tiedä, voiko ne olla tosissaan, mutta reagoidaan nyt tähän ja mä haluan käydä vähän tätä läpi, koska suurin osa tietää jo, millaista tämä mediapeli on, mutta mennään nyt katsotaan sitten yhdessä. Joo, elikkä. Tässä nyt käydään tätä mesimääräjuttua. Täällä on joku hieno asiantuntija kertomus. Katsotaan tämä läpi ja mä vähän sitten kommentoin tätä. Mesimäyrä, joka on sitten perussuomalaisten puheenjohtajan Riikka Purran suosikkieläin kuulema, mutta mitäs kaikkea se symboloi? Se on vihasymboli. Eli kun katsotaan yleisiä vihasymboliluetteloita, niin pesukarhut, mesimäyrät, ne ovat siellä. Sen tavallaan symbolitarina on siinä mielessä, että se on hyvin häijysti käyttäytyvä eläin. Ja siihen on sen luontaisen käytöksen kautta siihen on liitetty tätä. Mutta varsinaiseksi vihasymboliksi, niin se on suhteellisen uusi symboli, kun puhuttiin äsken, että mentiin Raamatun aikoihin 1970-luvulla. Silloin oli feministisen liikkeen toinen aalto, ja sitä vastaan syntyi semmoinen kuin miesten oikeuksien liike. Ja miesten oikeuksien liike oli tietysti, se oli niitä feministisiä liikkeitä vastaan. Siihen liittyi naisia. Niin, tietysti jos naisilla on oikeudet, sori, mä nyt keskeytin. Jos miehillä on oikeudet, niin se on sitten naisia vastaan. Voisin ajatella niinkin joo. Mutta ei siinä tarvitse olla vastaan. Jos joku tykkää perunoista, toinen tykkää hampurilaisista, niin ei se tarkoita sitä, että naiset olisivat toisiaan vastaan. Ei se niin kuin automaattisesti tarkoita sitä. Eihän feminismikään automaattisesti tarkoita sitä, että ne on miehiä vastaan, vaikka ne voi joskus käyttäytyä sillä tavalla. Mutta joo. Ja ne naiset käyttäytyivät hyvin aggressiiviseksi, ja heidän symbolikseen tuli. Mennään tähän muuhun juttuun. Tää nyt, mä käyn tätä läpi kokonaan, mutta täällä on mielenkiintoinen rakennus. Tää rakentaa sen mielenkiintoisen ketjun niin kuin asioista, mitkä ei liity millään tavalla yhteen. Mutta joo, katsotaan tää loppuun. Voisi sanoa, että se on semmoinen niin kuin aggressiivisen naisen symboli, joka ei puolusta naisen oikeuksia, vaan naisen oikeuksia vastaan, niin sen symboliksi on tullut. Siis toi oli niinku huomisissa, kun toihan oli ihan mielisairas toi. Mun on pakko sanoa, että tää koko video on aivan mielisairas. Ensinnäkin, katsotaan tässä nyt ihan aluksi. Eli nyt käydään sitten läpi, että mikä on perussuomalaisten puheenjohtajan eläin. Ja sit siitä on pakko ottaa joku asiantuntija kommentoimaan, että miten sitä eläintä joku on jossain joskus kokenut. Että niinku, niin. Mitäs muita eläviä on olemassa sitten kuin tää? Mistä tahansa elämästä voisi vetää ihan samat johtopäätökset kuin hän veti. Eli me katsotaan nämä nyt. Mennään nämä väitteet tässä. Okei. Mesimäärä on, tässä on yksi fakta jopa, on tämä, että mesimäärä on tunnetusti perussuomalaisten puheenjohtajan lempieläin mesimäärä. Tai, ja itse asiassa se oli käsittääkseni pesukarhu. Mutta ne oli luullut, että se on mesimäärä ja sitten se oli... Nämä on nyt ihan sekaisin tässä muutenkin, voi että. Perussuomalaisten puheenjohtajan Riikka Purran suosikkieläin kuulema. Siis suosikkieläin kuulema. No tästä ollaan ehkä samaa mieltä. En ole Riikka Purra varmistanut, mutta tämäkin saattaa olla vain joku huhujuttu. Mutta mitä... Uskon, että toi nyt pitää ainakin paikkansa. Mitä kaikkea se symboloi? Onko tämä nyt se mesimäyrä? On. Okei. Ja sitten jostain syystä sitten nyt tähän vedetään taas se pesukarhu, joka ilmeisesti oli se alun perin se, mistä puhutaan, mutta ne on jostain syystä sekoitti sen mesimäyrään. Mutta oli miten oli, mutta tässä on nyt molemmat eläimet on vedetty kartalle, kun ne sattuu olemaan niin kuin tiettyjen perussuomalaisten jossain kravatissa oli, niin sitten ne oli luullut, että siinä on mesimäyrä, mutta se olikin pesukarhu, niin nyt se pesukarhu oli liitetty samalle listalle, kun se ei ollutkaan mesimäyrä. Näinpä se meni, joo. Mutta nämä väitteet, okei. Kaikkea se symboloi. Se on vihasymboli. Se on vihasymboli. Mihin tämä perustuu? Tämä oli nyt eka väite tässä, että mesimäyrä on vihasymboli. En ole koskaan kuullut, että joku olisi niinku käyttänyt sitä. Että olen vihainen ihminen. Haluanpa nyt käyttää paitaa, missä on mesimäyrä, että voin ilmaista minun vihaisuuttani, koska se on vihasymboli. Eli kun katsotaan yleisiä vihasymboliluetteloita. Katsotaan yleisiä vihasymboliluetteloita. Okei, mennäänpä katsoa tähän. Katsotaan ihan yhdessä. Mitä on nämä yleiset vihasymboliluettelot? Katsotaan niitä. Kyllä hän pystyy katsomaan.
Yleinen vihasymboli. Luettelo. Katsotaan, että onko tämmöisiä yleisiä vihasymboliluetteleita. Ei löydy. Ei tule yhtään. Luulisin, että ekana tulisi. Jos se olisi niin yleinen, niin luulisin, että olisi. Näkyykö mun kuva täällä vielä pieni hetki? Pitäisi näkyä, joo. Yleinen vihasymboliluettelo ei löytynyt. Okei, pistetään pelkästään vihasymboliluettelo. Tää on niinku ihan keksittyä tää juttu. Tää on niinku joku, ei tämmöstä ole olemassa. Ei löydy edes kuvista. Okei, mennään sitten Googleen. Jossa oli niin, että research ei vaan löydä. Googlestahan kaikki löytyy. Vihasymboli. Luettelo. Ei löydy. Missä on se luettelo, jossa on yleinen? Tää on niinku vihasymbolitarrat. Spreadshirt muuten. Ei löydy pääkallo on tommonen yleinen vihasymboli. Kuinkahan monella kansanedustajalla on tommonen vihasymboli? Tatska esimerkiksi tai joku. Li Anderssonilla ainakin oli siinä läppärissä niitä kaikkia tarroja, mutta niistä ei ole mitään huhua vieläkään tullut. Kyllä täytyy sanoa, että toi aika heikoiltaan nainen on. Mä en tiedä, mihin luettelaan, kun pistetään sitten erikseen vihasymboliluettelo. Esko oli yhteen. Ei löydy semmoista. Ei tämmöistä ole olemassa. Jos me otetaan tämä, mikä nyt antaa eniten tosta, niin kyllä siellä on niinku vihainen ihminen ykkösenä. Ja sitten on tämmöinen joku susi. Ja kyllähän mistä vaan voi repästä vihasymboli, jos haluaa. Mutta se ei missään luettelossa kyllä ole. Mä voin sanoa sen verran, että toi kyseinen nainen, niin, joka esiintyi tuossa asiantuntijana, puhuu paskaa. Eli häneltä voisi kysyä, että mitä nämä yleiset vihasymboliluettelot ja kuinka paljon saat CIOilta rahaa. Koska tämähän on nyt tämä, mitä te voitte huomata, meitä mediassa nyt käydään koko ajan. Persut paha, persut paha, persut paha, persut paha, persut paha. Tutkimus kertoo, persut paha. Kyselys kertoo, persut on paha. Asiantuntija sanoo, persut on paha. Eli tässä luodaan nyt, tämä on tämmöistä vaalivaikuttamista. Mä en tiedä, onko tämä edes laillista, koska Suomen käsittääkseni meillä on laissa semmoisia, että Suomen median pitäisi olla niinku ehdokkaita kohtaan neutraalia, pitäisi saada yhtä paljon niinku ruutuaikaa ja tällaista näin, niin tämä nyt ei siltä vaikuta. Niin pesukarhut ja mesinörmät ovat siellä jossain näiden päänsisäisissä luetteloissa. Mesimäyrät, ne ovat. Mutta miksi ne on siellä? Sen tavallaan symbolitarina on siinä mielessä, että se on hyvin häijysti käyttäytyvä eläin. Jos mietitään vaikka pesukarhua, niin se voi hyvin häijysti viedä esimerkiksi jostain roskiksesta vähän ruokaa tai jotain ruoan tähteitä. Se on todella häijyeläin. Mesimäärästä en tiedä, viekö se jotain ehkä jonkun lintujen munia syö tai tällaista näin, että voidaan sanoa, että se on häijyeläin. Myyrä voidaan sanoa, että myyrä on häijyeläin, kun se syö vaikka jotain matoja tai kasvinjuuria. Ja jos mennään siihen, että mikä on häijyeläin, niin jos mietitään leijonaa, niin sehän tappaa seeproja ja muita. Ihan niin kuin surutta tappaa ja murhaa ja syö niitä. Niin Suomen vaakunassahan leijona tarkoittaa sitä, että me ollaan kaikki nyt persuja ja me ollaan äärioikeistoja ja me ollaan vihaisia. Me ollaan kaikki nyt vihaisia, me kuulutaan samaa juttu, me ollaan vihaisia, koska leijona on tunnettu vihasymboli, ja itse asiassa mä voisin vetää siitä, jos nyt lähdettäisiin taistelemaan siitä, että kummasta löytyy enemmän niin kuin historiaa vihasymbolina, niin leijonasta kyllä löytyy, sitä on muun muassa ristiretkien aikana on ollut se ollut niin kuin lohikäärmekki, silloin on tapettu paljon kristiuskon nimissä, ja on ollut silloin käytössä tämmöinen vihasymboli kuin leijona, ja lohikäärme muun muassa. Että näitähän pystyy keksimään ihan päästä. Tämmöistä historiaa on, en keksinyt päästä, mutta se, että mä voin keksiä, että nyt se on vihasymboli sen takia, kun tämmöistä historiaa joskus oli, että joku paha ihminen on saattanut käyttää semmoista jotain vaikka viiksityyliä tai hiustyyliä, tai sillä on saattanut olla vaikka tietty eläin, niin nyt se on vihasymboli. Eli mä en tiedä, ketä tää on, ja mistä tää on revitty tänään, miksi tää on revitty,
Tässä kannattaisi vähän niin kuin miettiä, että miksi taas on henkilö valittu tänne jostain aiheesta, mikä liittyy persuihin, ja se on taas tämmöinen negatiivinen juttu. Ketä tämän on päättänyt tämän ohjelman ja tämän intressin tähän, että ingressin tai mikä onkaan tähän? Että... Ja siihen on sen luontaisen käytöksen kautta siihen liitetty? Luontaisen käytöksen. No eläimet syö toisia eläimiä, kaikki eläimet on häijyjä. No lehmä syö nurtsia, sekin se tuhoaa luontoa, se syö nurtsia ja se kuitenkin kasveja tappaa. Mutta varsinaiseksi vihasymboliksi, niin se on suhteellisen uusi symboli, kun puhuttiin äsken, että mentiin Raamatun. Niin, mä menin vähän kauemmas, hän meni nyt 70-luvulle. Aikoihin. Ja sitten tämä tekee semmoisen jännän yhdistelmän siitä, että sä oot natsi, jos on niinku feministiliike ja sitten on miesliike, mikä onkin on yhtäkkiä feminei vasta, eli sitten luodaan tämmöisiä ihmeolkiukkoja. Ja sitten yhtäkkiä niin vihasilla feministeillä sitten oli tämmöinen symboli. Tämä niinku, että yhtäkkiä ne on feministit, sitten on niinku nämä miesten oikeudet ja sitten ne taistelee 70-luvulla keskenään. Ja sitten on niinku, siellä jotenkin on semmoisia vihaisia feministeja, tai ehkä ne kaikki onkin nyt vihaisia. Ja sitten ne käytti tuommoista symbolia, niin kuin, että jollain tavalla, niin kuin, mä en tiedä, pitääköhän tämä edes paikkaansa, mutta googletetaan kohta tämäkin. 1907. Että onko feministit edes käyttänyt tuota symbolia? Mua kiinnostaa sekin, että onko tämä kokonaan keksitty ihan täysin. Silloin oli feministisen liikkeen toinen aalto, ja sitä vastaan syntyi semmoinen kuin mies... Mua vieläkin naurattaa tämä miesten oikeuksien liike. Mitä se on naisia vastaan, jossa miehillä on oikeuksia myös? Oikeuksien liike. No mä ymmärrän, jos se vedetään yveriksi, että, niin kuin, että viedään naisten oikeuksia pois sillä verukkeella, että miehet saa oikeuksia. Sittenhän se on niin kuin vastaan naisia. Niin kuin jotkut voi feminismiäkin käyttää siihen, mutta feminismin alkuperäinen ajatus on ollut vähän eri, mutta tai niitä voidaan käyttää eri tavalla niitä tarkoituksia. Ja miesten oikeuksien liike oli tietysti, se oli niitä feministisiä liikkeitä vastaan. Joo, kyllä, näin siihen oli. Liittyi naisia. Ja ne naiset käyttäytyivät hyvin. Nyt tämä puhuu tästä aluksi nyt tästä, että oli miesten liike, feminististä liikettä vastaan, ja siihen liittyy naisia, eli, niin kuin, mutta sitten ne liittyykin yhtäkkiä siihen feministiin, niin tämä niin kuin puhuu ihan, niin kuin, en tiedä. Liittyi naisia, ja ne naiset käyttäytyivät hyvin aggressiiviseksi. Ne tavallaan 70-luvulla naiset on käyttäytynyt aggressiivista, ja miten ne liittyy Riikka Purraan? Tämä koko juttu on vedetty siitä, että kun 70-luvulla oli vihaisia naisia, niin nyt on Riikka Purra, okei. Okay. Eli tässä ei ole mitään järkeä. Tämä on, niin kuin, tämä on tämmöinen olkiukko, mikä on koitetaan luoda sellaista kuvaa, että nyt joku henkilö on paha ihminen. Ja kaikki, mitä häneen liittyy, on jotain symboleita ja tämmöisiä. Ja heidän symbolit. Ja ne symbolit on pahoja. Sen sijaan, että on esimerkiksi niitä pinssejä, mitkä liittyy Weffiin tai muuta, niin ehkä niitä voisi vähän miettiä, että mitä symboleja ne on. Symbolikseen tuli. Et voisi sanoa, että se on semmoinen niin kuin aggressiivisen naisen symboli, joka ei puolusta naisen. Eli tämä nyt sattuu olemaan aggressiivisen naisen symboli, joka ei puolusta naisten oikeuksia. Siis aluksi puhuttiin niin kuin feministisestä liikkeestä, sitten puhuttiin miesten liikkeestä, joka oli niin kuin hänen mielestään sitten feminejä vastaan, mutta sitten... Siellä feministeissä oli aggressiivisia naiseja, mitkä ei sitten ollutkaan niitä ei ollutkaan feministejä, vaan ne oli niinku, ne ei puolustanutkaan niitä oikeuksia. Eli niinku, oliko se nyt sitten feministi vai ei? Se joku tyyppi, kenellä oli tämä symboli. Et kenestä tästä nyt oikein puhutaan? Naisen oikeuksia vastaan, niin sen symboliksi on tullut. Eli jos on naisten oikeuksia vastaan, niin on esimäärä sitten. Eli oliko se sitten tämä miesten oikeuksien liike, kun mä en oikein nyt ole selvä. Miesten oikeuksien liike. Miesten oikeuksien liike oli tietysti, se oli niitä feministisiä liikkeitä vastaan. Mm. Siihen liittyi naisia, ja ne naiset käyttäytyivät hyvin aggressiivisesti. Okei, eli miesten oikeuksien liikkeeseen liittyi nyt naisia hänen mukaan 70-luvulla, ja ne naiset käyttäytyi hyvin aggressiivisesti ilmeisesti muita naisia kohtaan, ja ne käytti sitten mesimäyräsymboli. Ja heidän symboliksen tuli. Et voisi sanoa, että se on semmoinen niin kuin aggressiivisen naisen symboli, joka ei puolusta naisen oikeuksia. Vaan...
Tämä on tämmöistä ihan olkiukkoa. Mä tiedän, että tämä puhuu paskaa jo niin paljon tässä, mutta mennään nyt katsomaan sitten yhdessä. 1970-luku feministinen liike. Oliko 70-luvulla jos semmoinen? Toinen aalto uudestaan tarkastettuna, okei. Okay. 2018, okei. Okay. Ja sitten Mesimäyrä. Puuttuu mesimäyrä. Tämä ei mitenkään tämä mesimäyrä ei liity feministiseen liikkeeseen. Pistetään sitten miesten oikeuksien liike, kun se oli kuulemma sitten se oli se, mikä oli siellä se. Okay. Ei löydy. Mitenkään mesimäyrä ei liity näihin juttuihin. Se piti olla jossain yleisissä luetteloissa, mutta ei niin kuin löydy. Eli, no vittu, pitääkö tuo hakea sitten enkuks? Niin tämän takia se on hyvin häijyeläin, kun se hyökkää isompien kimppuun puolustautuessaan. Eli se ei ole pahalla tavalla häijy, vaan se on itse asiassa helvetin rohkea eläin. Jyrsijöitä, liskoja, skorpionoita ja käärmeitä. Eli tämä on niinku todella rohkea eläin ja tämmöinen, niinku, että se uskaltaa hyökätä isompien kimppuun tai puolustautua ja isompia vastaan. Okei, eli tässä nyt ei lue mistään, että se söisi lintujen munia, mutta saattaa syödä niitäkin. Mutta jyrsijöitä, liskoja, skorpionoita ja käärmeitä. Mutta ei mitenkään, että mesimäärä niinku liittyisi, mutta haetaan nyt enkuksi vielä, että voidaan varmistaa. Honey Badger. Okei. Okay. Feminisin. Okei, tässä sanotaan, että Honey Badger on tämmöinen nimitys, mitä käytetään tämmöisellä naisten miesten oikeuksien aktivistille. Eli jos on niin kuin sama kuin on feministä ja sitten siellä on joku, vaikka joku mies, mikä on samaa mieltä, että naisten pitäisi saada oikeuksia, niin sillä voi olla oma termi. Ja sitten on tälleen, että nyt kun on miesten oikeuksia puolustaville naisille, sitten on tämmöinen termi. Eli se julkisesti supporttaa miesten oikeuksia. Ei tässä sanota mitenkään, että se täytyisi olla niin kuin vihanen sitten naisia vastaan. Niin tässä sanotaan, että naisia enemmän kuunnellaan tässä asioissa sitten, kun yleensä miehiä sitten syyllistetään siitä, että miehet tuo, ei kun naiset tuo semmoista vähän vapautta ja eloa siihen. Tämä Honey Badger on tullut siitä, kun ei tämä liity mitenkään 70-lukuun. Toi heitti ihan oman jutun tosta. Tässä puhutaan virallista YouTube-videosta. Eli tämä Honey Badger-termi luotiin silloin, kun naispuolinen miesten oikeuksien aktivisti. Se oli suositulla miesten oikeuksia nettisivulla. Ei 70-luvulla ollut nettiä. Ja sitten siitä tuli viraali YouTube-video. Ei 70-luvulla ollut YouTubea. Eli toi nainen niin heitti ihan omasta päästään. Mä oon niin kuin voi ku söpö. Hassun näkö. 2012. Tää lähtee jostain 2011-2012 jutuista. Onks täällä mitä liittyy 70-lukuun? Ei ole. No ilmeisesti tällä
tällä naisella jotenkin on parempaa tietoa asiasta, että tällaista, hei, pistäkää tämä video nyt jakoa joka puolelle, missä tämmöisiä juttuja sitten selitellään, että muistatte tämän videon sitten, kun joku netissä sanoo, että joo, nyt on taas Riikka Purran paha tai taas on tämmöinen natsisymboli tai muuta, niin voitte linkittää, että tämä on ihan täyttä pulssittia koko homma. Mä en tiedä, miten tätä vieläkin jaksetaan jauhaa, kun tässä ei ole mitään perää. Porukka vaan niin kuin esittää jotain asiantuntijoita. Vetää niin kuin olkiukosta, mikä ei mikään niin kuin korttitalo kaatuu näin, koska se, että se oli häijyeläin, tarkoitti sitä, että se uskaltaa hyökätä isompia vastaan. Uskaltaa puolustaa. Ja se, että siitä on tullut tämmöinen symboli vasta nytten lähivuosina, vaikka tämä ei liity mitenkään siihen 70-lukuun, vaan sen nykyajan feminismin siitä, että nainen voi myös puolustaa miesten oikeuksia ja mies voi myös puolustaa naisten oikeuksia, eli tuo tämmöistä puhdasta ilmaa. Siinä ei ole mitään häijyä, se ei ole mitenkään naisia vastaan, eikä se ole mitenkään naisia vastaan vihanen. Eli tämä nainen tässä on vetänyt ihan omia tulkintapäätöksiä siitä, että mitä se on feminismi, mitä on miesten oikeudet, mitä on Riikka Purra, mitä on tämä tietty eläin, mesimäyrä. Ja sitten se vielä linkittää pesukarhun siihen, mikä on ihan eri eläin ja mikä ei taas liity yhtään mihinkään. Sillä on vain yhdellä sattuneella kravatissa se, ja siinä on luultu, että se on mesimäyrä, mutta se olikin pesukarhu. Että tämmöinen korttitalo tässä, kuten huomaatte, mitä mieltä olette tästä hommasta? Mitä mieltä te olette? Laittakaa kommenttia. Tykätkää videosta, jakakaa eteenpäin, koska tässä oli nyt on tämä keissi on ainakin käyty nyt tarkkaan läpi, niin voitte jakaa kaikille, ketkä on näistä tietoisia, ja niille, ketkä ei ole tietoisia, niin varsinkin niille, jotka vielä on unessa, niin katsokaa, mitä mieltä olette tästä, tällaista. Se on Maris.